Karsikon kirjaston kohtaloa käsitellään uudestaan nyt kaupungin hallituksessa. Suomessa vierailut IAIDOn mestari kehottaa pysähtymään kiireen keskellä. Tässä aiheitamme tänään. Hyvää iltaa karjalaisen paikallisuutisista. Pohjois-Karjalan keskussairaalassa ei ole ilmennyt uusia salmonella-tapauksia. Kuopion yliopistollista sairaalaa on informoitu epidemian kehittymisestä siltä varalta, että synnytykset pitäisi siirtää pois Joensuusta. Sopimuksia tai päätöksiä asiasta ei kuitenkaan ole sairaaloiden välillä tehty. Pohjois-Karjalan keskussairaalassa seurataan tilanteen kehittymistä. Synnytysosaston sulkeminen ei ole tarpeen, jos uusia tapauksia ei tule. Tartunnan on saanut 18 henkilöä, joista osa on vasta syntyneitä. Joensuun kaupungin hallitus käsittelee maanantain kokouksessaan Karsikon kirjaston lakkauttamista. Kulttuuri- ja nuorisolautakunta torjui Karsikon kirjaston lakkauttamisen äänin 2-7 edellisessä kokouksessaan. Kaupunginjohtaja Kari Karjalainen perustelee otto-oikeuden käyttöä sillä, että tapaus ylittää hallintokuntien rajat. Kyse on varhais- ja koulutoimen sekä kulttuuri- ja nuorisotoimen asiasta. Esitys kokoukselle on, että kirjasto lakkautetaan ja kirjaston tilat osoitetaan koulutustoimen käyttöön ensi syyslukukauden alusta lähtien pysyvästi. Tiloille tehtäisiin kuntoarvio ja tarvittavia korjauksia. Karsikon kirjaston tiloja on kaavailtu kehitysvammaisten kelpoluokkien tiloiksi. Nurmeksen ja Valtimon terveydenhuollon kuntayhtymä liittyy mukaan sairaanhoitopiirien yhteiseen Itä-Suomen laboratoriokeskukseen ensi vuoden alusta. Kuntayhtymän laboratoriohenkilöstö siirtyy muutoksessa ISLAB-liikelaitoksen palvelukseen. Muutoksella ei saada merkittäviä rahallisia säästöjä ainakaan alkuvaiheessa. Etuna on kuitenkin nykyistä helpompi ATK-järjestelmä. Toiveissa on myös parempi työvoiman saatavuus. Maakunnasta liikelaitos laboratorio yhteistyön ulkopuolella on tämän jälkeen enää Lieksa. Japanilainen pudolajien taitaja Takara Kakudo vieraili Joensuussa tällä viikolla. Erityisesti IAIDOn mieltynyt taituri suosittelee kiireisille länsimaalaisille lajia, joka kehittää mieltä, sydäntä ja kehoa. Miekanvetotaidon ja liikesarjojen päämääränä on itsensä voittaminen. Lajia harrastetaan myös Joensuussa. Joensuulaiset saivat tällä viikolla tuulahduksen japanilaisesta pudolajista IAIDOsta. Laji on vielä melko tuntematon, mutta se sopii tähän päivään kuin miekka tuppeen. Kauas Japanin historiaan juurensa juontava IAIDO eroaa oleellisesti judosta, karatesta ja aikidosta siinä, että sen harjoittamisessa käytetään samuraimiekkaa. Miekanvetotaidon ja liikesarjojen päämääränä on itsensä voittaminen sekä pyrkimys henkiseen kasvuun ja sopusointuun ympäristön kanssa. Japanissa asuva sensei Takada Kakudo toimii joensuulaistenkin lajin harrastajien pääopettajana. 72-vuotias lajin arvostettu taitaja vierailee vuosittain Suomessa, Ruotsissa ja Virossa opettamassa lajia. フィンランド人に変わらず、分かれば、この他のスポーツにはない
そのマナーって言いますか、その礼法があるということで、しばしばそうした剣道家からもよくこう質問を受けるんです。そうして反対に聞くと、この武道にはマナーがあります、だから我々はそれをやるんですってこう言ってますね、Laji sopii aktiivi-ikäisten nuorten ja aikuisten ohella hyvin vanhemmille ihmisille. Mittavan budouran omaava sensei ajautui lajin pariin 10-vuotiaana. Hän aloitti budoharjoittelunsa kendolla, mutta mieltyi pian jaidoon. Se on, kun muusumaten muunaku, jivun no kokoro to karada o lemma suru, shigo no michi toshite yatteiru wake desu. Lasten ikioma Vekararokki järjestetään heinäkuun puolivälissä Ilosaaressa jo 6. kertaa. Ilosaarirokin ja popmuusikoiden 40-vuotisjuhlan kunniaksi myös Vekararokki tarjoaa tänä kesänä parastaan. Tapahtumassa nähdään Suomen lasten yhtyeiden ehdoton eturivi, jonka kruunaa Ella ja Aleksi duon historian ensimmäinen live-keikka. Ellan ja Aleksin lisäksi lavalle kapuavat paukkumaissi Orfit ja Dora. Vekararokissa voi tänä kesänä osallistua taiteen tuottamiseen toiveprojektin rantautuessa tapahtumaan. Tiettävästi Suomen ainoa lasten kirjastoauto parkkerataan rokin ajaksi Ilosaareen. Perinteisten erämessujen portit avautuivat tänään Kolilla. Tapahtumaa vietetään vielä huomenna lauantaina sekä sunnuntaina. Vuoden messuteemana on tällä kertaa metsästyskoirat. Monipuolinen ohjelma sisältää muun muassa näytöksiä, luentoja, musiikkia, elokuvia ja muita ohjelmanumeroita. Seuraavan kerran erämessuja vietetään Kolilla vasta 2 vuoden päästä. Ja vielä yksi uutinen maakunnasta. Lieksassa sorsaemo ja sen 8 poikasta eksyivät kävelyreissullaan paikalliseen pupiin. Poikaset kuitenkin karkasivat emoltaan läheiseen lemmikkieläinkauppaan, mistä emo hätääntyi lentäen päin pupin lasista ulko-ovea. Lemmikkieläinkaupan työntekijä laittoi poikaset häkkiin. Hetken päästä emo löysi poikasensa häkistä kaupan ulkopuolelta. Palomiehet turvasivat emon ja poikasten matkan yli vilkas liikenteisten katujen pieliseen laskevan varasjoen varteen. Sorsaperhe poistui turvallisesti rannan kaislikkoon. Ja vielä säätietoja. Joensuussa sää viilenee hieman viikon lopuksi. Lauantaiksi on luvattu 16 astetta. Päivällä voi myös sadella vettä. Sunnuntaina sää jatkuu varsin pilvisenä. Ja tässä kaikki tältä erää. Hetken kuluttua urheilua. Paikallisuutiset palaavat kanavallemme taas elokuussa. Oikein antoisaa kesää.